No niin, täällä ollaan Estadio della Juventudilla ja alkamassa ottelu liikunnan riemu ja Freiburgin välillä ottelussa pelataan sijoituksesta 9-16 prosenttia lämpötila 26 celsiusastetta. Kentän pinnan lämpötila 40. Juuri tosin kasteltu. Peli areenoista ehkä alustana paras. Stadionille mahtuu 2000 katsojaa. Tänään ei luultavasti tule olemaan aivan täysi tupa. Mutta odotettavissa on silti rutkasti Suomi-faneja paikalle. Tässä on kokoonpanot. Pitäisi näkyä nyt ruudussa. Näköjään Freiburg pelkästään, mutta Suomi-fanit tällä hetkellä marssivat stadionille. Sama porukka oli jo kannustamassa ottelussa Portugalia vastaan ja ei ole hylännyt joukkuetta tappioidenkaan jälkeen. Sitkää porukka. Finlandia! Fase grupo. Esto es fase grupo todavía. Bueno, están en la edad. Estos que vienen del frío aquí. ¡Olé! Allí en el estudio, papá. Pero que además tiene que estar pasando. ¡Vamos! ¡Vale! ¡Vale! ¡Bien! Pregúntale a este de la cámara, que está el que más atento está de todo. Uy. Pues si viene Manolo con su trabajo. ¡Fuera, fuera! Ahora sí. Venga, vamos allá. Venga. Finlandia. Vamos, venga. Te digo yo. Mi amigo está allí de educación física. Dele que te tumba. Oi Suomi on niin ihana,
on meillä sauna, viina ja kirves. Oi Suomi on niin ihana. Oi Suomi on! Oi Suomi on! Oi Suomi on niin ihana. Auf geht's Finnland, auf geht's! Auf geht's Finnland, auf geht's! Auf geht's Finnland! One player who speaks fluent Spanish. Yeah. Just one. Dice que tienen uno que habla español. Jugador. That guy, that number 18. Number 18. Yeah, he speaks. Sí puede ser. Uno que es moreno. No, el moreno no, el número 18, si es más rubio que las candelas. Ragazzi, per me. Bravo a te, ciao.